Mitä toi juoksee tuolla? Niin! Mad skills. Nyt on kyllä vähän. Aks. Joo. Abusa. Minä puhun. Se sprintatte ja vedätte painatte kyykkyä välillä. Ei mulla oo sormia niin paljon, että mä pystyn tekemään. Niinpä. Mitä vitu hyötyä siitä? Tuo vaatii epic skills. Mut toi oikeesti, toi on vitun vaikea ampua sua, kun vedät tolleen. Se on muuten hyvä pointti. Tiedätkö, kun mä chick-chakkaan jotain karkuun ja mä vedän tolleen, niin ei ne osu. Siis mitä siinä kuuluu tehdä? Niillekin mitä nappeja sulla on tässä? Juoksu- ja kyykkynappi. No mä oon vasenkätinen, mulla on muutenkin eri napit. Joo. Ei, mennään me nyt oikein. Mennään nyt. Okei, suunta oli... Mut toivotaan next level pelausta. Eikö peritty? No siis joo, kyllä. Onko se aikaisempi kämppä, missä käytiin pyörimässä vai... Sinne sitten. Te ootte väärän suuntaan. Jengin Tänne näin. kanssa. Sama pallo. Jotkut lysarisoja sitten, jos sitä ne on. No, mä ollaan Outtiksikkaan tunnollisia farmaajia. Ketä tässä on? Nartsa. Mitä se on? Nartsa vetää. Mitä se teki? Kyllä toi kieltämättä. Ketä on niin maatavan näköistä? Jos tulee tappelu ja pitää tuolta, niin kyllä se nyt totta. Kyllä se hämmentää ainakin. Kyllä. Niin vielä jos sä oot alasti, niin... Kaikkihan syyttää hakkeriksi, kun vetää tolleen juoksee karkuun. No, aivan varmasti. Vittu, meidän suuntaan kiittiin, vittu. Mitä siinä edes kuuluu tehdä? Tää on vähän sama kuin bunnyhoppaus CS silloin joskus. Printtaat ja Eikä Paitsi, että tää on vitun paljon helpompi tehdä. Sen kun klikkaat vaan välillä kyykkyy, kun sprintaat. Tää on ihan hirveen näköistä. Sitten me voidaan kaikki mennä tolleen, niin vittu jengi kattoo. Lähtää kääräyllä. Siis napautat vaan sitä kyykkyä, kun juokset. Ootteko muuten ikinä kuullut semmoista asetta kuin headshot? Ei ikinä. No kumminkin se on semmonen asia, että... Joo, tää on vähän tosta advanced level meininkiä, että jos ampuu päähän, niin silloin kuolee aika nopeesti. Niin jos ootte huomannut, tässä nyt kun tulee tämmösen vähän epic-tekniikoita, niin että pystyy menemään kyykkyyn. Silloin jos normaalisti tähtää samaan paikkaan. Tää on joku toinen paikka. Ei välttämättä Niin, osu tästä päähän. ylöspäin. Elikkä haks. Miten te pääsitte sinne? Pää vähän sivuun, älä Next level. Kyllä. Aha. Noobit. Väkkijäärä. Ei onnistu. Ammutaan jousipyssyllä kaikki, jotka ei pääse. Ei, mä en Hyppää pääse suoraan sinne. minua tuosta. Ja yli painosta ei pääse. Ja nuoriso ei näköjään osaa hypätä. Oho. Monta seinäistä meillä oli? Liikuntaa on tarpeeksi nykyään kouluissa. Silloin kun meidän aika oli liikuntaa, niin oli enemmän liikuntaa kuin koulua. Ei onnistu. Pelkkää tähän kohtaan. Vettä satoi joka päivä ylhäältä ja alhaalta ja... No. Ei kun pakkasta oli 50 astetta ja rentaa sata poikittaa. Joo, niin. Joo, mä muistin ne ajat. Oli just Rape. Hiistettiin kesät talvi. Kyllä. Ja ylämäkeen. Aina. Ihan aina. Älä hyppää sinne. Eiks me laittaa suoraan tosta ovesta vai vaihdetaan tuli ovi? Onks siinä yhtenäinen siinä vai? On, Ai mun vielä mielestä avautuu. toi on ihan auki. Okei. Niin. No, siinä tapauksessa vaan Eiks sut tähän oveen vaan? otan. Ovi. Laittakaa nopeasti siihen. Molemmissa päissä on ovi, mitään muuta ei oo. Noniin, pataan vaan. Oveen vaan. Erittäin hyvin sana. Mene nyt. Pata miettii sitä. Vähän mä syöksyn tonne ja heti mä kuolen noin seinän aluksi. Tää on kunniakolma. Kevlar-kengät. Hoho, mä löysin sen oikean boksin. Jumalauta. Tässä on varmaan oli joku 3 tonnia puuta. Hoppa. Joo. Ja joku vie niiden kanat ja tuhkat. Totta kai. Tuhkatkin pesas. Tarkalleen on ottanut 3023 puuta ja 100 lankkua. Onko me yksiköltä pitää maisemaa piikillä? No ei täällä tarvi mitään maisemaa pitää piikille enää. No hei. Hajotetaan kaikki. Kaikki paskaksi nimenomaan. Kaikki paskaksi. Paskaksi ja palaamaan koko Joku nyt vittu ulos lafka. Kaikki Mä tuon muuten luuttamaan. teidän selkänä siihen lippaa sinne vittu. Kattokaa noin boksit.
Outis, mitä sä tunnit? Ei oo sieltä. Kattokaa ettei hitteesti. Mä otin kans sitten. Missä on? Maisemoit on piikkiä. Täällä on muutama pelaaja tänne nyt. Joo, mut yksikin riittää. Saitteko te mitään hyvää? Mä sain metallitavaroita. Oho, väärttä. Onks kelas laitteen? Siis mitä te saitte? Se kello on niitä metallitavaroita, niin antaa meille niin. Juu. Ei tässä ollut ku Windows 5, 1 seili, 2 foundationia ja 9 porrasta aika paljon. Metallia vai puuta? Metalli. Onko? No niin, nyt kun meillä on näitä eri leirejä tässä. Oota, mä sanon, mulla on 5 revolveria, 1 9 millinen, 2 P25, shotgun ja MP5. Mulla on enemmän. Siis miksi ne on niinku rakentanut tällaisen talon, kun toi on niin, ei niin turvallinen? Mulla on yksi hajonnut plottihelmi. Niillä on kaikki herkut, niillä on oikeesti tossa metallitalossa. Eikkaisin kannessa. Meidän pitäis, jos joku jaksaa tehdä vielä 4 C4, niin mä kerron tosta seinästä vaan läpi. Ei oo Minä sulfuri. On. On, sitä mä toin. Snowface just lahjoitti 500 sulfur-orea meidän uuniin. Että kyllä No sitä siinä on. tapauksessa on. Kyllä nyt tuon ihan saipa. Helvetti, mäkin haen lisää kaljaa sit. Ei jumalauta, mä joudun laittaa vielä. Kaikki kyy. Siis 500 semmoista Oi metallia. anteeksi. Siis oreen valikkoa. Ois se eikö ollut sulfurorea? Niin siis sulfuria joo. Eli se tekee palttiarollaan 200 sulfuria. 2000 sulfuria. Ainakin. On se ihan jees. No, Ai saa. jos yhdestä oresta tulee 4 sulfuria, niin Ja sit Se vaihtelee. kattokaa lapset ja ihmiset ja aikuiset ja tytöt ja pojat. Kurkkikaa Lapset, tuosta ihmiset sisään. ja aikuiset niinku siis. Siellä näkyy 2 nukkujaa, 1 lettereissä, siellä näkyy 4 larkestorake-boksia. Kaikki tästä vetää Ja tän ihan seinän. avonaisen. Ihan Eikä- avonaisen. 4 Sit- pommia. Me vedetään tää, 4 Kokonais. pommilla tää seinä, ja sit vedetään oma pillari tai seinä tohon tilalle. Tähän riittääkö tuo yhden oven vaan? Jas, ryhmäliikunta tuntuu. Mä otan sen saman tien oviseinä ja ovi. Kyykkyy. Niin. Mitä? Pääseekö tästä oven läpi kanssa? Saatanasti noin laatikot. Joo, täällä on yksi ovi ja sit se. Rykelmä tossa. Joo, niin muuten pääseekin. Tän oven läpi vaan tästä. Niin ja sit se on siinä. Tää ei Täällä toimi. on kyllä... No toi niinpä. noin. Onks pommeja kannus? Ei, just Mitäs täyttiin. tää? Kahdella pommilla mennään tästä ovi sit nakki. Mennään sinne. Joo, mitä niin? Täälläkin on 2 laatikoita pommia tässä lisää. toinen. No niin, mut tuolla oli paljon Mennäänkö enemmän. sinne? No tehdään niin, mut vitu seinässä kun saa tehtyä, tullaanko sitä paikka paskaksi. Älkää tappako sleepereitä, kun saadaan pamahtua tuosta päältä. Vai tapetaan? Siinä on No tapettu, ei jos tota liiperiä saa tota ei saa. Siis miksi ihmeessä ei... Ai niin. Ei saa tapaa. Hei, mennään nyt tekemään sen ollas. Mennään tekemään pommeja lisää. Pommi. Tehdään tän nopeasti, niin ehkä mä pääsin tänään vielä nukkuun. Nyt pommin tekemistä Pieniä ikuisuus. pommeja ja pieniä pommeja. En kestä. Nyt mä en halua missään mitään. Pommit. Tiedä tuntee. Ärsyttävin ikinä, Valvon niin, 36 tuntia putkeen pelata rustia. En Oi. missannut mitään. niinku, ei halua missata mitään. No siis se on fakta, että jossain välissä on pakko levätä. Ei ole. Niin, Aika vitun heikkoa. Toi on just niinku looseripuhetta, jotka ei menesty tässä hommassa. Niin. Jos suot katolta ovesta menee tästä isommasta rakennuksesta, niin saa kaiken. Okei, Tapetaan kaikki zombit. Ja se on 2 seinästä. joo. Sitten otetaan vielä toinen talo. Ei nyt zombit, niiltä ei tuu enää panoksi niitä metallitalon osia edes paljon. Ei niin, kun Ai, siitä kyllä. yönä Se nerfattiin, niin niitä on ihan turha mennä farmaan millä aseella. Haulikolla tai jouskarilla. Ai keltä ei saa, noit eläimet on. Niin, vittu oli sillä, Mitä helvetti. Viime yön joku alkoi itki Arthurille siitä, että nyt tulee liikaa niin se... En mä tiedä, Se mulla tuli laittoi jo defaulttiin. vitusti tullut tänäänkin. siis mihin defaulttiin. Vieläkin tulee ylimääräistä metallia suhteessa siihen, että tulisi sitä aseiden blueprinttää yön syömässä. Mikä tulee normaalissa suhteessa metalliosia. Mulla on tullut kaikki varmaan 20 tänään. Ainoa mitä tulee, niin blueprintteja tulee paljon pienemmällä todennäköisyydellä. Se on ehkä ihan jees. Mitä tuli ennen niin saatanasikaan.
Ja mulla on köntsöthoussu vieläkin. Jäähäs. Airdrop Ai tulee. vittu. En mä pääsen mega airdropilta köntsöthousussa. Se on ihan validi syy. Mistä nyt medkittyä mä kuolin? Tulee. Oi, kun tippuu lähellä. Ei vittu taas lääni. Ei kahkee. Hyvä, mä pidän sitä pommitehdasta täällä pystyssä silloin. Juu. Tekeekö nyt joku tahalleen verkkoa juosta? He kerää sun näitä sulfureita puolesta. Minä? Mä just heitin sun tohon toi jalkoihin. Tyhjentäkää niitä. Joo, mä just tulin keräämässä niin. Kuka on pommittanut? Mä tuli puuta. On Rape siellä. Sen laatikon alla. Mä oon menossa. Minkälainen arvio aika suurti? Mihin sä laitat puuet? Joo, mä tiedän mistä. Mä oon tiedä. Okei. Petri kesti 2 minuuttia. Kuka ampuu? Mä oon mun suhde. Mä oon tiellä nyt. Ja Jalasta kiinni nyt. vitusti ei lukee. Mä voin tuoda ne sun. No mä oon sun vieressä. Mä vähän Ai, mä kierrän näitä perä. Mä oon tossa. Joo, mä en paljon mestalle näkemään kun tippuu. Älkää toisinne ampua. Rape. Riittääks sun resurssit tehdä? Kyllä vähän laskee. X+2. Kuoleeks joku tää ehkä? Ei. Älkää me ottaa. Ei tää Pateo ehkä tehdä tappaa. Hei, täältä ampuu vihollista. Ai ampu. Ne tapetaan. Onks kerran missä suunnassa? Ai vittu nyt ampuu, joo kyllä vihollinen. No onks kärry missä suunnassa? Mä vielä Etelä sellu. pitää droppipaikata. Mä tiedän mihin se droppas. Kenen perään juoksen nyt? 1 HP. Mä oon. Minä. Tippuko? Missä ne tyypit on? Oottele ne oikein. Oli yksittäinen sankari. Ne on kuullut. Rapea hoiti. Halus nää Viljasen nää metallipalat. Mitä mä sain? Sama. Voin mä viedä nyt. Siinä. Kuka ampuu? Minä suhde. Se oli voitto. Run baby run, bad thing in my pocket. Hyvä rapee. Näin piti Mitä kaikki sit? Rape reippaa. Oot sä halko siltä vähän, mut sehän on koista. Hei, miksi tässä meidän taistelulaatikossa on joku 20 000 puuta? Mä laitoin sille. Koska drop. Hei. Voi. No ehkä pitäis siirtää pois. Ei, paskempi idea. Taas tommonen parra. Mä keksin ton ihan itse ton idean. Joo, ei kun mulla oli sitä lottia inventorissa, mutta mä en kerennyt laittamaan sitä oikeisiin boksiin, niin ennen kuin tuli se droppi. Iski se ensimmäisen boksin, mikä vaan enää eteen tuli ja sit lähdin yksemään pellolle. Rappe, saat sä mitään oikeet kamaa? Saat sä mitään aseita sitten? Kuka ampui haalikoista? Oh, yes. Mitä se dropista? Dropista tuli köntsät housuun. Sitä heti tuntuu vaan tulla. Joo, koko maa. Paitsi nyt en... No, mä tuun beissiin. Sinne vaan boksiin niitä. Turvakämppä.
Tiedättekö te mitä? Meillä on resursseja niin vitusti. Lisää tulee. Ei muuta kuin lisää keräämään. Mä just tuon tää. Kyllä. Ainoa mitä meiltä puuttuu on sulfuri ja gunpowderi. Niilläkin ei löytänyt niitä 1000 kiveä tältä boksista. Mitkä tänään oli? Kiveksillä ei hirveesti tee. Siellä on kiviä siellä. Kyllä. Onko sä rillissu vai? Ei niin, Kuuba. Kyllä ihan täys. Kyllä. Mitä näette, Kuuba ei pääse. Paljon siellä on rillissu? Oota. Onko grilli kuumana? Pitäisikö rakentaa se purnaseen vaan lisää siihen? Jotain. Maistuu Varmaan kivasti. 200 sulfur-orea vieläkin. Yksi rilli lisää siihen.